Niin se on Juntin vlogs. Täällä sitä enemmän tuolla muuten video. Pari jo Adolfson lain ilatoinnista aiheista videosta. Joo, kun mä äsken pidin nimen ja mä nostin kissan syliin ja sit se on, mä en tiedä, että se reaata aina, kun mä teen nimen. Aina sen mistä rekordin päälle ja julka se sille, et mä en tiedä mitään, koska mä arvasin, että se yksi katsoja oli se helvetin kusipää ihminen. Että ne en sitä kiusaa. Se pisti, että joutu loks nuole kissaa, jota MN, niin ai siinä luki, että niin mä en nuolu kissaa, en myöskään mitään. Mä ja mun on mennä oikeesti hermo se vitu tyhmä äijän kanssin. Mä aina jatkuvasti rekordaa minun liveitä ja juuta se jotain paska kommentteita. Mitä ei pidä paikkansa. Niin. Laitilla, no niin, voi minua myytämä anteeksi minun ajas. Haluan, että mä en tee enää hänestä mitään videoita. Ai. Niin. Miksi Laitilla, Toni, tekee minusta videoita? Ja laittaa jotain paskaa otsikoista. Mulla menee oikeesti se hermo hänen kanssa. Mä en tiedä mitä hänen kanssa kuuluu tehdä. Anna vai olla vai oikeesti. Mitä mä teen sen kanssa? Ja vittu. Kiusaa mua. Mä vaan menin laittamaan hermosmäisen niin kuin se kakkapää. Mä taas joutuu uhkaamaan videon minusta. Mukaan nuole kissa. Se on näyttää paskaa puhetta se. Otsikko. Mä en niin oikeesti, eikö mä enää liveitä vai ei. Mä en niin oikeesti. Mitä mä teen? Lopetan on liveet. Vai ne enkö vaan tästä lähtien vaan videoina. Jos toi homotoni ei nyt lopeta, niin kiusaamista, niin jos se lopettaa, niin sit mä voin jatkossa tehdä ehkä harkita nimeitä, niin jos ei, niin sit ehkä lopetan. Se on kummallista. Videoista hän ei rekordo mitään, sit kun mä teen livestä, niin live-videoi. Niin hän siitä tulee jo rekordaa, voi vittu. Mun oikeesti menee hermon sen kaa. No. Onneks mä en nytkää Tonista. Tai siis nyt mä siitä Tonista, mitä mä tunnen. Eli
kaveri, niinku kaveri, poni, mitä mä nyt tunnen, niin sen kanssa mä olin ihan väleistä, mutta tää toinen henkilö, joka tekee minusta jotain paskajauhantaa, niin ei tykkää. Joo. Tykkätkää, tilatkaa, kommentoikaa, se on moikka. Tämä lumi valkoinen, kuin särkyneiden enkelten, kohta saattaa nyrkkiä vastaanottamaan. On sun CD-levy kohta särkyvää. No kato nyt. Eihän tätä kestä, tätä saatana mulla.